Joo, sehän on maanantai ja eilen joutui tuossa yöllä puolen yön kieppeillä, niin piti lähteä sairaalassa käymään. Sairaalassa käymään on pitemmän aikaa ollut jo semmoista outoja tuntemuksia tuossa rinnassa ja eilen se rupesi polttelemaan oikein kunnolla ja semmoista kipua tuli kätteen ja sitten minä mittailin niin sitä leposykettä ja tai sitten mittailin niin leposykettä ja sitten kun nousi pystyyn, niin sen erotusta, niin se oli 30 lyöntiä. Pienelle 30 lyöntiä ja mutta siitä minä päättelin, että kyllä minä heti älysin se, että se jossain ylikiekolla ihan nyt roppa kääpi ja näin, että se on nyt on viime viikon niin oli, että se on ollut tässä vähän, se on ollut tässä nyt viime viikollakin oli jo semmoista väsymystä, että se on vähän pikkusen kiekolla nyt käy proppa ja kävin sitten sinne sairaalassa ja verikokkeiden otti siinä ja sydänfilmiin ja kaikki tämmöiset, mutta ei niissä onnes ollut mitään, että sillä kuitenkin on hyvä käydä, että ei mikään sydänlihas tulehdus tai tuommoinen ole, että tuossa on vähän flunssainen olo oli just tuossa aikaisemmin, niin ettei mitään semmoista oo. Mutta pitää nyt tässä alkuviikko ainakin leppele katsoa loppuviikosta tuoda sitten treenihommia, mutta kyllä se nyt vaikuttaa, että se on pikkusen niin ylikunnon puolelle. Pikkusen saattanut nyt ylikunnon puolelle lipsahtaa. Että vähän olo on vähän semmonen niinku raktori oli jäänyt, että joka paikka on kippeinen sun muuta, mutta kyllä minä tiedän, että sitä pitäisi levätäkin ja näin, mutta kun se sanoppa se hullulle sitten, että kun sitä pitäisi sen vauhti ja se intohimo on sinne reinnomisessa, niin se on vaikea vaan sanoa, että pitäisi levätä, että mutta toisaalta minun pitää sanoa sekin, että silloin kun mulla oli se juoksukunto kovimmilla, niin en minä ikinä ole semmoisessa kunnossa ollut, jos minä en olisi reinannut siihen paljon. Että jos se nyt välillä käypi vähän ylikiekolla, niin siinä käypi, ei sille maha mitään ja pitää kuitenkin sanoa, että mieluummin minä olen tässä tilassa vähän ylikunnon puolella kuin siinä, että minä olen joka viikon loppu kaljapullo käessä. Kyllä minä tämän valihin mieluummin. Joo, tiellä ollaan kyllä menossa. Tässä asunnossa on tämmönen vakuutus. Kotivakuutus on tiellä, että oliko tässä, että omaa vastuuta ei ole tässä? Tässä ei ole omaa vastuuta. No tämmönen vakuutus on tiellä, niin varmaan ihan toimiva. Joo, siinä lähtee nyt Mersusta ratti. Ratti irti. Siellä ollaan Siilinjärvellä, niin hiippe Aato Tuningilla ja ruori laitetaan siihen vaihetta ja näin pois. Noinko se lähti? Noin se lähti. No ei se kyllä vaikkee ole. Se on Mersussa, se on hyvä, kun se on tuommoinen kartiopuutti. Tuommoinen. Niin se sitten ei tartu niin tiukkaan, joissa tämä kartio on niinku tiellä päässä. On sitä vähän tuossakin, mutta joissa autossa se tarttuu ihan todella tiukkaan. Mutta tässä Mersussa se on ihan hyvä, se lähtö. Tämä on näköjään kahdella koskettimella, niin meillä on tuolla se. Näitä pysy tuonne kahtelemaan tuonne. Uutta keskiä. Otto, kato, ostin sulle kätenvetohanskat. Jaha. On mukavia ja karheita. Niin sehän lukkoa pot. Niin, nimelliset. Kättenvetohanskat. Tämmöset olla joka miehillä. Joo, siinä on runkkihanskat. Nimellä varus. Ha, ha, ha.
Joo, siihen kirjoitellaan konepeltti, että pottu. Valolla. Tässä tapahtuu mikä riikkari vielä, kun on sisällä. Toimi. Se toimii tässä. Toimii tämä riikkari, vaikka se on tuota irti. Irti ja. Tämä tässä on erikoinen. Tämän allahan on niinku... Tämä alla on niinku... Tämä alla... Tämä osa alla tässä niinku niin... Tännehän tullut niinku... Tiellä on hehkutulupat ja nämä ja... Tieltä pystyy myös tältä alta niin sieltämään syöttöpumppua. Tästä näin, tästä ratista. Ja näin. Tuosta vaan noin. Tuosta ja noin. Eipä tähän nyt tämän kummoisempia kuulumisia oo. Tämä ihmetä nyt parin päivää oo, että vähän leppoa tuossa ja tupakin polttelua jo. Ja semmosia. Ratinvaihtoja ja näin. Tuossa loppuviikosta varmaan laavantana sitten tehdään se viimeinen remontti ja sen jälkeen leimalle viiä. Ja varmaan ensi viikko se leimalle vienti mennö ja näin poispäin. Mutta ei tässä. Tässä sen kummasempia. Tänne just tuossa JP Autotuningille juteltiin yhden kaverin kanssa, kuka sinne aina kääpi, niin juteltiin just siitä, että juteltiin just niinku, että pillusta kannattaa ensin ottaa ennen kuin ruppee nuolemaan, niin ensin se ensi se hajuu. Se on niinku, se on tavallaan niinku viiniä haistetta ja maistetta, niin sitä pillustakin pystyy, niin kahdella sormella otetaan se ensi tuoksessa, niin tietää heti, että aromista, että uskaltaako sinne kieltä. Noi. Pikkusen vaan noin ja siitä heti näkyy, että ruppeeko niinku veri virtaamaan kyrpään ja näin. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ciao!